Joo, nyt tulee äkillisesti vielä toinen video, koska me halutaan tehdä vielä niin Rautatieasema. niin. Jos ihmettelitte, mikä tuoste on, niin se on vain kiertoajelu. Niin. Ja tää ei ole läheskään sellainen 24 minuutin. Ei niin. Nyt me kokeillaan mahdollisimman nopeasti tehdä se. Sitten me tarvitaan, tarvitaan tiiltä. Tää olikin pissiä täällä. Tarvitaan tiiltä, tätä, tollanen. Sitten me tarvitaan tollanen tarkoitan. Ja tollanen olisi hyvä väri. Sitten me tarvitaan myös portteja. Ja tämä portti. Sitten tarvitaan aitoja. Ja tämä väärä aita. Sitten se hus. Ja vielä yksi tänne. Okei, okay, toi alkaa näyttää hyvältä. Hyvin menee juttu. Joo. Ja sitten vielä yksi kerros tätä. Tässä tulee hieman korkeampi rakennus. Ei toi näyttää väärältä. Niin. Siihen tulee kai ne portit, kyllä. Jos tämä video menee vähän liian pitkäksi, niin tämä rakentelu jatkuu sitten seuraavassa videossa. Sillä me tahdomme tehdä rautatieaseman. Ja videolla. Niin. Sillä tänään on yksi ylimääräinen peliajoistamme, vai mitä? Joten me päätettiin käyttää se täällä. Tää on tosiaan sitten minun Xboxiltani tosiaan. Niin. Ja minun maailmani. Mutta nyt se on tosin Teemunkin ja teidän katsojienkin, sillä täällä on teidän valitsemia rakennuksia ainakin tulevaisuudessa. Kuinka pitkään tää on kestänyt? 3 minuuttia vasta. Ja tää on näin hyvällä mallilla. Jonttu meni liiankin nopeasti. Ei kun jaa, toi on jo hyvä. Ehkä jää hyvä. Niin. Ihan kuka vaan saa sitten ehdottaa täältä. Tänne rakennelmia. Mä en tiedä, miksi mä sitä sanoin tolle, mutta että ihan vapaasti vaan. Vapaasti vaan. Mut ei saa olla sellainen tyhmä rakennus. Ei niin. Se ei saa olla sopimaton rakennus. Mä en tiedä. Mä tiedän, mitä me tarkoitetaan sopimaton. Niin. Me ei haluta kertoa sitä, koska muuten tämä menisi pieleen. Niin, muuten tämä olisi peruttu video. Herra jeesus, se on kestänyt vasta vajaa 5 minuuttia ja me ollaan tekemässä lattiaa. Tästä minä olen tekemässä lattiaa.
Niin. Teemu joutuu olemaan kamera. Minä olen kameramies. No ei se niin hankala juttu ole. Hän joutuu. Niin. Mä tiedän, että joutuu sana on ehkä juttu sulle ehkä hauska. No eihän oo. No, joutuu. No se voi kuulostaa hassulta. Voihan hyvät hyssykät sentään. Joo. Kohta vähän vajaa 6 minuuttia on mennyt. Ja Jonttu on oikeesti nopea rakentaja. Thanks. Jonttu pitäis mennä Minecraftissa johonkin sellaisen minipeliin, jossa niinku pitäis rakentaa joku juttu nopeesti. Hyvä. Yes. Top. Ja, tehän tällä tää katto. Joo, 7 minuuttia vasta mennyt. Kattori on ihan kohta valmis. Ja Jonttu osaa hoitaa asiat rutiinalla. Elikkä mä tarkoitan, että nopeasti. Noin. Sitten otetaan vaikka valoiksi ihan kohta jotain. Joo, toi näyttää jo vähän sen siistiltä. Tai no oikeastaan näyttää siistiltä. Joo, tänne tulee joku kyläläinen. Sanomaan, että hello, kuka sinä olet? Ai, sinä saavuit tuolla junalla. No niin, menepäs tuonne. jotain tuonne päin sanoo. Me käytämme valoina. Me käytämme valoina ihan tavallista kakkapäätä. Eli tätä. Joo. Tähän tulee yksi pikkulappu. Tähän tulee yksi pikkulampu. Tähän tulee yksi pikkulampu. Näitä tulee aika paljon. No mitä se haittaa? En minä tiedä, ei mitään. Noin, nyt on tarpeeksi valoa. Noi valot näyttää nyt siistiltä. Tai siisteiltä. Siihen ja vielä siihen, niin no niin. Joo. 9 minuuttia video on kestänyt. Tästä ei kyllä tuu mikään hirveän pitkä. Niin, ja mun ja Tuomon Minecraft-maailma on sellainen kuin katsojien ehdotukset, kun katsojat ehdottaa sinne kaikkea. Ja mä ja Tuomo ollaan tehty sinne yksi hauska rakennus, mutta se ei ole se sopimaton juttu. Nyt minä kuolen.
Et kuole. Ei tuosta voi kuolla. Aina kuka voi on ehkä minä. Jos ihmettelette, mikä tämä on, niin se tulee katos. Kyllä. Ja se taisi tulla tuosta sateesta mieleen. Mulla ainakin tuli. Ja ehkä nyt riittäis. Sitten vielä... Oho! Väärin päin. Mikä? Mikä on? No ei noi käytännössä voi mennä oikeinpäin. Niillä on niin hankalaa noilla. Noi portat osaa olla kyllä hankalia. Tai noi. Mikä ikinä onkaan. Se meni huti. Niin. Noin. Toi oikeesti näyttää hienolta. Thank you. Noin, nyt se alkaa olemaan valmis. No ei ihan lappu sillä. Nyt se nyt oikeesti... Okei. Se on välillä sellainen hieman kakkanimi. Niin, ja sitten ne kyläläiset sinne. Ei ne kuitenkaan ehtii samaan tien tulla. No ei niin. Ne tulee ehkä myöhemmin. Niin sitten seuraavassa videossa. Jolloin me varmaan tehdään ne ihan niinku itsessään loput raiteet. Tein ne vaunut. Nyt mä aletan jo vähäsen tekemään niitä. Niin raiteita. Ensinnäkin me tarvitaan tuollainen ja tuollainen. Okei, tämä me otetaan varmaankin tämän tilalle. Joo. Tehdään tännekin päin, jos ne tulevaisuudessa sitten niitä rakennelmia. Okei. Okay. Niin tätä sitten. Tehdäänkö me vielä tuonne kaupunkiinkin päin vielä? Joo, vaikka. Jos tämä on kiva paikka teidän mielestänne, niin... Heittäkää tykkäys tälle videolle. Niin. Minä voisin sanoa, että ehkä joidenkin mielestä onkin ihan kiva paikka tämä. Paitsi heittereiden mielestä. Mutta me emme kuitenkaan hauku teitä heittereiksi. Ei niin. Tänne tulee yksi tollanen, tänne pari. Tähänkin voisi tulla yksi. Aina välillä tulee yhdet tällaiset raiteet. Se on kestänyt kohta 14 minuuttia. Ok, jatketaan vielä vähän aikaa niitä raiteita. Possu melkein meni tonne... Tästä tulee tämmönen alamäki. Aika iso sellainen. Vai tuen näyttää pöljältä. Tuen näyttää hauskalta. Oho. Okay. Lehmät ne siellä vaan mölisee.
Okei, tämä yksi kohta taisi ainakin olla tässä melkein, sillä minä aion vielä täyttää tämän ja sitten tämä video on tässä. Me nähdään myös sitten toki seuraavassa videossa. Vähän yli vartti tulee tämän kestoksi. Kyllä. Toivottavasti te tykkäsitte ensimmäisestä osasta, sillä tämä on toinen. Niinpä. Toi näyttää aika hienolta. Joo, kiitos. Ja sitten vielä videon lopuksi me katsotaan tätä meidän koko kaupunkia taas jälleen kerran. Kuinka paljon tämä on kasvanut nyt sitten viime näkemästä. Ja tässä tulee sitten aika iso tästä paikasta. Tänne voi ihdottaa ihan mitä rakennuksia haluaa. Okei. Okay. Ja näin, siinä on se katto. Ja täältä meidän kaupunkimme näyttää tällä hetkellä. Kyllä. Sitten kun vielä mennään vähän tänne päin, niin... Siellä on Suomen lippu. Niin. Tässä on meidän hieno kaupunki ja iso. Joten se on moi moi!